mutta sehän meni huisisti. Nyt on elämän ensimmäinen kisasuoritus takana. Mikä se on nyt fiilis? Käsittääkseni vähän niin kuin suorituksen kuuluu. Oliko loppuasento se lempiasento? Joo. Ei, hienosti meni. Joo. Sä selvisit loppuun asti ja sehän tässä taukotanssissa on kiva, jos on menee soolona lavalle, että eihän siellä nyt tuomarit eikä yleisö tiedä mitä pitäisi tapahtua, että kun tähän soveltaa, niin menee täydestä. Että joo, sportin puolella niin tuomarit tietää ne ennakkoon ilmoitetut pakolliset liikkeet, mutta hekään ei tiedä mitä muuta sieltä välissä kuuluisi tapahtua. Mikä se on sun sellainen joku lempiliike tankotanssissa tai joku eka, mikä haluaisi alkaa harjoittelemaan? No ensimmäinen, että haluaisi alkaa harjoittelemaan, että se on peenissä. Joo, se oli just se pyörähdys ja sitten päätyy sinne käsiseitsontaan tangolle. Joo, ei mene vielä, mutta se on monella sellainen tavoiteliike siellä. Joo, no mistä sulle tuli sellainen kipinä, että halusit lähteä tankokisoihin? Sä vaan harrastanut, oot pidempään, kuinka pitkään sä oot harrastanut? Tämä on varmaan silleen, kun joku kuulumisena. No niin, joo. Nyt olisi semmoinen, että haluaa kokeilemaan, että miten ensinnäkin kestää grippi. Aivan, eli pito, ote, ettei kädet hikoo, saa pidettyä tangosta kiinni sen koko 3,5 minuuttia, mikä on aika pitkä aika. Joo. Sitä fiilistä, että tuolla yksin lavalla, että on paljon tehty kevätnäytöksiä, niin sitten on kavereita, pitää tukea siinä. Ja sitten kun on ihan yksin. Mutta silloin pitää vaan luottaa itsensä ja tehdä just niitä hetken laskelmoita ja ratkaisuja, jos on vaikka musiikista vähän edellä tai jäljessä. Niin toisaalta siinä on se vapaus, että sitten on vaan itsestä kiinni, miten sen musan tulkitsee. Ei tule treenikaverit sanoa, että muuten vähän etuajassa tai jälkiajassa, kun siellä on yksi. Mutta Heidi Aholan mä jo mainitsinkin, onko sulla vielä joku, ketä sä haluat kiitellä? Itse tehty? Joo. Jee. Laitettiin aina versioita ja sitten se silleen, että no mitäs tää kuulostaa, että mä oon silleen, no vähän vielä tätä jos muokkaa, ja sitten käytiin yhdessä vielä läpi silleen, että no jos vielä vähän muokkaa, mutta saatiin sitten toimiva biisi. Jee. No niin, kiitoksia musiikkiavustajille siis kans. Iti.